Terve! Mustikkareissulla. Se ollahan. Tästä oli tarkoitus tehdä semmonen oma vuoden aikaa video, mutta teen tässä ensin tämmösen pikkuvideon. Kun tuntui niin, että on sydän täynnä kiitollisuutta, niin haluan jakaa sitä teillekin. No, vielä tämänkin sanon ensin. Minä näytän vissiin vähän nouvolta, kun kävi semmonen vahinko eilen, kun muru leikkasi minun hiukset. Ja minä sillä hiustenleikkuukoneella aloin sitten, että minä vähän siistin partaa ja nääveliä, niin se vähän rouhas liikaa, tuli kauhea kolo ja piti ajaa sitten kokonaan pois. Parta, mutta kylläpä se kasvaa takaisin. Niin, siihen kiitollisuuteen, niin syylliset on siellä ruutun toisella puolella, kun minä olen lueskellut noita kommentteja ja pitemmän aikaa ollut jo semmonen, että pitäisi tehdä ihan pelkkä kiitollisuusvideo. No, kommentit on niin hyviä ja kannustavia ja positiivisia, että kannustanut tekemään videoitakin. Ja sille, että tietysti itsellä on vähän vaikeuksia ottaa semmoista positiivista palautetta vastaan. En tiedä mikä, onko se tämä tämmönen perisuomalainen huono itsetunto vai mikä se on, että ei taho osata ottaa vastaan positiivista palautetta. Mutta se on hyvä ollut opetella, kun lukee noita teidän kommentteja. Kiitosta tulee joka suunnasta ja semmoista myönteistä palautetta, niin on tosi mukava lukea. Sillä, että totta kai niin hyvät neuvothan kelepaa. Vaikka semmonenkin sanonta on, että pyytämättä annettu neuvo on turha neuvo, mutta se ei ehkä ihan niinkään ole, että kyllä minä koitan oppia aina asioita sitten palautteista, kun sitäkin aina tulee välillä. Semmoista palautetta, että sitten voi ottaa oppia. Mutta ei oikeastaan mitään muuta kuin täältä meidän marjamaisemista. Täällä kyllä sielu lepää ja on mukava olla ja mukava ollut lueskella teidän kommenttejakin tuossa tässä aamulla ennen lähtöä. Niin lueskelin ja koittanut niihin vastata aina jotakin, että kyllä me on joka kommentin kyllä luen ja pyrin reagoimaan niihin, mutta toki sitten tässä niitä nyt ei vielä niin paljon ole ollut, että ei ole ehtinyt kutakunkin jokaiseen vastata, mutta jokuhan se saattaa mennä ohi ihan huomaamatta. Ja tuossa YouTubessa on joku semmonen, että ei välttämättä edes siinä, se ei niinku anna ilmoitusta, että näytän niitä kaikkia kommentteja, että sitten yhtäkkiä hoksaa vaikka parin viikon päästä, niin onkin. Huomaa, että sinnehän on jäänyt sitten kommentoimaton, että en ole itse niinku reagoinut siihen kommenttiin ja se ei ole siinä vain näkynyt niissä YouTuben ilmoituksissa. Eihän se ole aukoton tuokaan maailma, että siellä sitten jää jotakin väliin. Mutta todellakin tosi lämpimät kiitokset kaikille kannustavista ja positiivisista kommenteista. Palataan asiaan sitten seuraavana sillä vuoden aikavideolla, missä ollaan mustikassa.